11 tilaa ja spesiaali saatana. Muistakaa, käyttäkää parkkikiekkoa tyhjällä parkkipaikalla, saatana. No, muuten pitää kallista homma. Tässä lukee, että €40 pysäköinti. Lauantai-päivänä. Kello 12. Tyhjä vitun parkkipaikka. Onks kukaan saa... Voi vittu. Ei siinä mitään, jos sais pysäköintisakkoa niinku jostain fiksusta. Siitä, että se on päin vittua oikeesti, eikä siitä saatana, että ne vittu kiekkoa lasissa, kun saatana ketään huvita semmonen paska. Vai mitä? No niin, hyvä, kiitos, moi.